Thank you.
Voiko nyt tenniksi juhlata kieltä sinne kertoo Ranskaa? Leno asuu kilometrin päässä. Mä ajattelin, että menen yöllä päivällä stadionille. Tuo kotiolo tuottaa niin sanotusti. Vaikka on kyllä kotiolo. Mä
jotenkin luulisi, että tää treeni menee sillä tavalla, että on paukuttaa. Se on aika paljon variaatioita. Hetki pitää tää näyttää sellaista. Joka oli jo koko ajan rystyn niin keskelle, että tappaa ton rystyn. Kyllä on kiva, jos Henka on Laksaselle pelit kuulee. Se on aika pitkään majaillut siinä parin sadan viikolla. Silleen vielä niin tulevaisuutta on rakennettu. Se on aika kädestyvä meininki siinä vaiheessa. Mitä se Steve oli 2 tempaa? Se on varmaan ihan hyvä tempaa. Joko päättää, milloin se haluaa lyödä? Yhdys cross. Musta koko fääni pitäisi lyödä. Ihan cross. Nyt se vaihtuu. Mä veikkaan, että toimii paremmin täällä. Joko ei jaksanut äsken tehdä duonia. Tää linja myös joutuu liikkuu aina enemmän. Näin se pitäisi mennä. Siinä on kovasti tunnissa, että on helvetin vaikea teisiä. Loppu ei tee Thank you.